Niina from Espoosta, terve. 3000 lasta vuosittain sairastuu astmaan. Ja miksi? Sen takia, että meillä on tarhat ja koulut homeessa. Tämä on todella väärin, kun ajattelee meidän lasten ja nuorten tulevaisuutta, mutta myöskin niitä henkilöitä, jotka on näissä tarhoissa ja kouluissa töissä. Maksaa 1,4 miljardia euroa se, että kaikki Suomen tarhat ja koulut laitetaan kuntoon. Ja tämä investointi katetaan 3 vuodessa, koska 450 miljoonaa euroa maksaa vuosittain se, kun ihmisiä hoidetaan terveyskeskuksissa ja sairaaloissa näiden vakavien oireiden vuoksi. Hyvä asiahan tässä on myöskin se, että tällä investoinnilla voidaan työllistää useita ihmisiä moneksi vuodeksi. Ja ennen kaikkea tällä investoinnilla me taataan meidän lapsille, nuorille sekä niille, jotka työskentelee näissä epäterveellisissä tiloissa, mahdollisuus parempaan elämänlaatuun.